Moikka kaikki! Ihanaa päivää teille! Mä päätin tällä videolla tulla kertoa vähän mun viime viikonlopun kokemuksesta. Se oli tosi ihana. Ja mä haluan jakaa tän teille, koska mä koen, että jokaisen ihmisen pitäisi kokea tää sama kokemus. Okei, mennään suoraan asiaan. Mä päätin lähteä lauantai-iltana kävelyllä ilman puhelinta, ilman mitään ekstraa. Mä otin pelkästään vihon, kynän ja sitten kotiavaimen mukaan. Tää paikka, minne mä lähdin kävelyllä, oli about kilsan päässä mun kotoota. Ja se on semmonen ranta-alue. Siellä ranta-alueella ei sit ollut yhtään katuvaloja, joten mä voitin mun oman pelon. Eli mä kohtasin metsän pimeyden. Ootteko te koskaan kävellyt silleen metsän ohi ja nähnyt vaan miten pimeätä siellä on? Mutta et ole koskaan uskaltanut kävellä sinne. Jotenkin metsän pimeys on ollut aina mun pelko. Musta tuntuu, että siellä on niin paljon kaikkea tuntematonta ja kaikki asiat siellä, tai siis että siellä voi tapahtua mitä vaan. No, mä sit päätin kohdata sen mun pelon. Siellä oli siis semmonen tie, missä oli niinku katuvaloja vielä, ja sitten oli toinen tie, mikä yhdistää semmoseen katuvalottomaan paikkaan. Ja se oli just semmonen, se oli niinku merenranta, siinä oli metsää, kallioa ja kaikkea muuta. Ja mä sit lähdin vaan kävelee sitä polkua ja mua kyllä pelotti tai silleen mua jännitti tosi paljon, koska en ole koskaan lähtenyt, tai pitkästä aikaa varsinkaan lähtenyt tälleen aikuisiellä semmoiseen pimeään metsään yksin. Et kaikki mitä mä kuulin oli vaan metsän äänet ja se tuntui jotenkin tosi jännittävältä. Mä tykkään kyllä kaikesta jännittävästä, koska mä tykkään katsoa just, tai mä tykkään kauhuleffoista. Mä en ole kyllä katsonut pitkään aikaa, koska musta tuntuu, että se vaikuttaa mun niinku, mieleen. Niin mä en oo pitkään aikaa katsonut, mutta mä tykkään kyllä kaikista jännittävistä jutuista ja mä tykkään kaikista jännittävistä huvipuiston laitteista ja tämmöisistä. Niin mä tykkään kyllä jännittävistä asioista. Niin mua jännitti siellä tosi paljon ja se kyllä näkyi. Mä niinku itekin tunsin sen. Mä lähdin kävelee sitä, mutta mä otin tosi paljon taukoja. Mä tyyliin 100 metrin etäisyydellä otin taukoja. Eli joka 100 metriä mä pysähdyin. Hengittelin, kattelin maisemia, juttelin itselleni ja mä puhuin itselleni tosi paljon. Ja mä tykkään kyllä siitä, koska mä oon mun oma paras kaveri. Niin mä olen vaan juttelen itselleni. Siis esimerkiksi semmosia ihan perusasioita kuin, että mä näen tommosen ja mä näen tämmösen, mä näen puun, mä hengitän. Tommosia asioita. Ja sit kun mä sain riittävästi niinku taukoa, sit kun ei jännittänyt niin paljon, ei ahistanut niin paljon, niin mä jatkoin matkaa. Ja sit mä pidin just niitä taukoja. Sit sen vikan tauon aikana, mä olin siellä varmaan joku 20 minuuttia siellä pimeässä metsässä. Niin sen vikan tauon aikana mä olin siis kallioilla ja mä näin niinku sen meren rannan. Ja sit mä havahduin. Kun mä puhuin tosi paljon ääneen, niin mä havahduin, että miten tärkeää se on vaan hiljentyä. Hiljentyä sen oman mielen kanssa ja päästää kaikki niinku sen hetkiset ajatukset, vaan niinku kaikki päästää ulos. Sen takia mä puhuinkin ääneen, koska mä koin, että kaikki ne mun ajatukset, mitkä pyöri mun päässä, niin mun piti puhua ne ulos, jotta musta tuntui niinku helpommalta. Ja mä sit tein niin, ja mä tajusin, että vitsi se tuntui hyvältä. Se tuntui niin hyvältä vaan niinku olla, hiljentyä, hiljaisuudessa. Siellä ei ollut oikeasti ketään muuta. Se oli vaan minä ja metsä ja metsän äänet. No niin, mä sit hiljennyin. Mä katsoin vaan maisemia. Ja sit mä sanoin ääneen vaan asioita, mitkä tuli heti mieleen. Ja mä tajusin oikeasti, että nykymaailma, missä me asutaan, eletään, tää on niin kiireistä. Me asutaan niin, tai siis eletään niin kiireisessä ympäristössä, että me tosi usein unohdetaan hiljentyä ja olla vaan hiljaisuudessa muutenkin. Tuntuu, että jos se on hiljasta, niin me halutaan jotain niin kuin musiikkia tai me halutaan tehdä jotain. Että me ei osata oikein olla siinä hiljaisuudessa. Mutta se hiljaisuuden voima on tosi vahva. Koska hiljaisuuden voima antaa sulle tilaa uusille ideoille,
uusille ajatuksille ja muutenkin tilaa sun niinku mielen rauhoittua. Ja antaa vähän mielelle sitä taukoa, mitä se tarvii oikeasti. Siellä metsässä kun mä olin, ja siellä kun oli niin hiljasta, niin mä kuulin mun oman hengityksen. Mä aloin vaan niinku ihan pienestikin asioista, mitä me otetaan itsestäänselvyytenä niinku jokapäiväisessä elämässä. Niin mä aloin vaan miettiä semmosia asioita, että vitsi mä oon kiitollinen kaikesta, mitä mulla on. Mä en puhu siis mitään tavaroista, mistään ulkopuolisesta asioista, vaan ihan vaan niinku se, että mä hengitän, se, että mä näen, mä kuulen, mä tunnen ja kaikki ne mun aistit, kaikki mitä mulla on jo, niin kuin mulla itsessään, niin mä olin niin kiitollinen niistä asioista, koska mä vaan olin siinä hiljaisuudessa ja mä tajusin, että miksi mä hain sitä mistään muualta, sitä kiitollisuuden, niin kuin tavallaan sitä kiitollisuutta, koska se on jo mussa itsessään. Kaikki mitä mulla on, niin mun pitäisi olla kiitollinen niistä asioista. Ja mitä kiitollisempi sä oot, niin sitä enemmän asioita sun elämään tulee, mistä olla kiitollinen. Puhutaan hetki siitä, että miten mä näen sen silleen, että kun lapsena syntyy, eihän me pelätty yhtään mitään. Meidät on opetettu pelkäämään, meidät on opetettu rakastamaan. Kaikki nämä asiat me ollaan opittu. Ja siksi mä koen sen, että se, että aikuisiällä tajuu, että vois kohtaa omat pelkonsa ja astua oman mukavuusalueen ulkopuolelle, niin se on tosi tärkeää. Koska siinä sun epämukavuusalueella sä kasvat ihmisenä. Joka ikinen, joka katsoo nyt tätä videoa, niin mä haluan haastaa teitä kohtaamaan teidän oma pelko. Laittakaa ylös päivämäärä ja se teidän pelko ja lähtekää kohtaamaan se. Mä koen, että jos et sä uskalla kohtaa sun oma pelkoa, niin sä manifestaat jotain tietynlaista tilannetta. Sä vähän mietit etukäteen, että mitä sulla tulee tapahtua, jos sä kohtaat sen pelon. Esimerkiksi, että sua ahistaa, sulla tulee ahdistuskohtaus, sä et saa happea, sä pyörryt. Mutta ne on kaikki, mitä sun mieli tuottaa sulle. Ne on ajatuksia, mitä sä itse luot itsellesi. Mutta jos sä oikeasti lähdet kohtaamaan sen avoimin mielin, otat niin paljon taukoja sen aikana, kun sä tarvit. Ja lähet vaan. Sanotaan vaikka, että sun pelko on esimerkiksi just se pimeys. Niin sä lähet vaan kävelemään sinne. Ja jos susta tuntuu siltä, että sua alkaa oikeasti pelottaa tosi paljon, niin hengitä. Ja jää vaikka paikallaan seisoo. Ja keskittyy siihen hengittämiseen. Ja sit kun susta tuntuu pikkuhiljaa siltä, että sä voit jatkaa eteenpäin, niin jatka. Niin pitkälle kuin sä pystyt. Ja sit otat riittävästi taukoa sen aikana. Niin sä huomaat, että koska sä keskityt niin paljon siihen hetkeen, etkä ajattele liikaa siitä tulevaisuutta ja mitä sulla tulee tapahtua seuraavalla hetkellä, vaan sä keskityt siihen hetkeen, missä sä oot. Sä keskityt siihen sun hengittämiseen, niin sä tajut, että sähän oot jo kohtaamassa sitä sun pelkoa. Sä oot siinä tilanteessa sillä hetkellä. Ja niin, käykää kohtaamassa se teidän oma pelko. Hiljentykää ittenne kanssa. Niin te tajutte, että teillä on oikeasti potentiaalia mihin vaan. Jopa siihen teidän pelon kohtaamiseen. Mä haluan, että kerrotte mulle sitten kommenteissa, että miltä teistä tuntui ja mitä tunteita te koitte. Ja auttoiko se oikeasti teitä tajua tietynlaisia asioita, mitä te olette kokenut elämän aikana. Tai miltä se tuntuu olla siinä hetkessä. Mä toivon teille kaikille pelkkää hyvää, ihanaa päivää ja elätkää hetkessä. Moikka!